Oma kisakausi käynnistyi siis viime sunnuntaina Virossa. Helvassa oli maantiekisa 2 kertaa, noin 43 kilometrin kierros. Kisa lähti vauhdikkaasti liikkeelle, niin kuin Viron kisat yleensäkin. Itse olin alkuvaiheessa vielä aika hyvillä asemilla täällä kärkiporukoissa. Tosin jos hetkeksi jää peesiin lepäilemään, niin sieltä tulee porukkaa vasemmalta ja oikealta ohi. Ja paikan parantaminen tarkoittaa, että tuulen puolelta täytyy käydä ajamassa ja kuluttaa energiaa. Vielä tässä vaiheessa ollaan Hankolaisen kanssa samassa ryhmässä. Jo ekoilla kilsoilla porukka vedettiin välillä ihan jonoksi ja sinne alkoi tulla rakojakin, mutta vielä tässä 5,7 kilometrin kohdalla kärki on samassa porukassa. Tässä kohtaa oli se oman kisan yksi tyhmimmistä virheistä, eli olin ihan liian takana. Kun vajan kilometrin päästä vauhti taas kiihtyi, niin sen jälkeen porukka meni katki. Takaa on vaikea reagoida edessä tapahtuviin asioihin, ja tässä on nyt sitten auttamatta myöhässä. Kun oman porukan kärki hidastaa, niin täytyy sitten itse yrittää jatkaa vielä vetoa, että saataisiin kiinni siellä edellä meneviä. Kärkihatka menee jo jossain kaukana edellä, ja tuossa edessä näkyy sitten väliporukka, jossa veto on kuitenkin jo loppunut. Peesin oli tullut mukaan Jäpyn Telkkinen, joka olikin kasvattanut komeat räkäjarrut. Himmaan vähän väliporukan kohdalla, josko sieltä joku lähtisi mukaan, mutta ei näytä heti innostuvan ja joudunkin sitten taas ajamaan Jussin kiinni. Jonkun aikaa tässä vielä yritetään sinnitellä ja ajaa väliä kiinni, mutta ihan toivotontahan se on, kun isot pojat ajaa isoa kovaa kärjessä. Tässä omalta osalta seuraava tyhmä muuvi, eli olin vetänyt siinä porukkaa jonkun aikaa, kun tulee ylämäki, joka on tosi melko loiva, mutta mäki silti. Ja en lähde putkelta kiihdyttämään perään, vaan ajattelen rulleilla omaa vauhtia ja antaa porukan tulla ohi. Mutta kun sieltä tullaan kyynärpäitä hipoen, niin täytyy välillä jopa polkeminen lopettaa, ettei rupeisi kolisemaan. Ja tämän mäen jälkeen ollaankin sitten jo pääjoukossa aika perällä. Kovin paljon en ehdi porukassa nousta ylöspäin ennen kuin rupeaa sitten kolisemaan. Eli vauhti kun hidastuu hieman, niin siellä porukalla keskittyminen herpaantuu ja sivutuulessa tuleekin sitten kasa. Pääjoukon kärkiä jatkaa samaa vauhtia, eli porukka menee tässä sitten palasiksi ja itse jään jälkimmäiseen porukkaan. Tosin seuraavankin porukan kiinni saaminen tarkoitti pientä takaa ajamista. Välillä tässä takahatkassa pyöri aika mukavasti veto, mutta välillä taas sitten joutui pikkasen kannustamaan porukkaa vetotöihin. Loppuosa kisasta muistutti enemmän vauhdikkaampaa porukkalenkkiä, mutta kyllä tästä ihan kohtuullisen treenin sai. Ja porukassa ajaminen rupeaa taas tuntumaan vähän tutummalta pitkän tauon jälkeen.